päivä Suomen luonnossa. Ei huolia, ei mitään harminaiheita. Olen työtön, tai no, kyllä mä siivoojana välillä käyn koululla töissä. Nallekarkit on hävinnyt. Mitä helvetti? Jos mä oikein muistan, niin viimeksi oli se Pahka-Paulus, joka ne vei. Sinne istumaan! Eikä mitään mustia! Sinne istumaan! Missä? Kerro missä ne on! En tiedä! Tai mulle tulee pamppusta päähän! Mä en heitä mitään tuolle, mä en sattu mihinkään! Haluatko oikeesti? Kyllä. Mun varastus meni vähän pieleen. Karkit on sun vessakaan.